Terve ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Näitä tässä kesän aikana näköjään syntynyt näitä videoita lähes liukuhihnalla, mutta se kai tämmöisen YouTube-kanavan tarkoitus onkin, että siellä olisi jotain sisältöä. Kanavaa seuranneet saatat muistamaan tuossa keväällä, että mun takana näkyvän 40 letukan takakonttiin tehdään ääniedistysjutun ja kaiken näköisten hässäköiden takia on jo tuo ohjaamo eristämättä ja nyt ryhdytään ohjaamon ääniedistyshommiin. Mä olin niin nopea, etten kerran edes kuvata penkin irrotusta, mutta siinä nyt ei varmaan mitään kovin seksikästä ollut tossa, että 4 ruuvia irti ja nostetaan penkki pois. Paitsi tietenkin, kun yksin tässä ähräät, niin kävi tällainen pikku juttu. Se penkki tarttu tähän reunalistaan kiinni ja se irtos ja taipus ja vääntyi ja vaikka mitä. Aina jotain. No, katsotaan, eiköhän se saada. Siitä ei sun mitenkään pahasti solmussa ole, niin eiköhän se sinne takaisinkin saa. Putsitaan vähän irtosorakkeelta pois. Älä paljon olekaan. Otetaan ne, mitä on otettavissa. Imuri jos on tietenkin hyvä vaihtoehto, mutta mä teen tässä nyt tätä autokatoksessa ja ulkona vähän sataa vettä, niin mä jaksan vetää tätä jatkojohtoa tuossa imurin tänne, kun ei täällä paljon tätä soraa nyt kuitenkaan oo. Sitten vielä vähän rasvanpoistoaineella pyöritään jutut pois, jos täällä nyt jotain on. Sitten on kyllä aika hyvä näin. No tossahan oli lattiamatto tuossa autossa. En vaan hokannut se tuossa äsken kuvata, kun irrottelin tuon penkkiä ja mattoa ja tuon paljan pellin päällä oli vaan tämmöstä ääniedistyshuopaa tai näet mitä ääntä edes eristä vähän ehkä pikkusen isopia peltisiä ääniä poistoon, mutta nyt laitetaan sinne sitä samaa kamaa mitä oli takakontissa, eli tätä Chihna-merkkistä ainetta muotoiltavaa tämmöstä paksuu ääniedistysmattoa, niin jospa saataisiin vähän matkustusmukavuutta pikkusen paremmalle tasolle. Kaunis oranssi ääniedistö olisi paikallaan ja ei tuo nyt kovin ihmeellinen homma tosiaan ole, jopa tämmönen meikäläinenkin näkee sen pystyy auttavasti tekemään. Se oli vähän hankala toi tulipelti paloseinä, millä nimellä kutsutaan, kun siellä on ilmeisesti tehtaalla liimattu joku semmoinen äänieristeen tapainen ja se on aika kovaa kiinni, mä sanon sitä pois. Ja sitten on tietenkin tuolla vielä toi lämmityslaite, jonka irrottamista en edes ajatellutkaan, että sinne taakse nyt ei tullut laitettua sitä, mutta
muuten yritin tänne nyt laitella ja sitten toi piti jättää, siellä on jarrunesti. Tai tuo jarrujen pääsylinteri. Tarvii joskus sitä nestettä, niin sinne pitää olla pääsy. Sitten vielä nää ovi. Takaovi, en tässä mitään takaovia, mutta noin kyljet pitää vielä eristää. Ja materiaaliikin mulla on sen verran, että ei pitäisi tulla pulaan. Ostin sitä vähemmän reilusti. Jos sitä tarvii jossain muussakin laitteessa jossain kohtaa, niin onpahan sitten olemassa. Mutta nyt mä rupeen noita takakylkiä vielä värkkäämään. Nyt olisi nämä takakyljet eristetty kummaltakin puolelta. Ei nyt ihan 100% tuolla näkyy jotain pieniä aukkoja, mutta ei tää nyt ihan niinkaan rakettitiedettä oo toivon mukaan. Mutta sit pitäisi vielä pestä tai puhdistaa toi lattiamatto, mikä tässä oli. Pitäisi kyllä varmaan vaihtaa sekin uuteen, mutta hoviverhoilija miltä mattoa sais, niin taitaa olla nyt kesän lomalla. Ja meinasin saada tämän tänään valmiiksi, niin se nyt ei ole niin ihme homma se matto vaihtaa. Penkki on 4 ruuvilla kiinni ja sinne saa sitten maton uusittua, kun se hetki koittaa. Mut nyt mä lähden poksaa mattoa. Taisi olla muutama viikon tai vuoden tai vuosikymmenen pölyt matossa, kun paneelmalla puhaltelin sitä, niin kyllä pölisi. Mutta hyvä, nyt sekin on putsattu, niin mä menen vielä vähän korjaan noita penkin kiinnitysten kierteitä. Siinä tietenkin yksi ruuvi katkesi sinne sisään, niin täytyy sieltäkin koittaa kalastaa pois sieltä. Primer Magazine, Suomen vanhin hot rod ja custom-lehti jo vuodesta 2002. Primerista luet hot rodeista, customeista, choppereista, pienoismalleista ja custom-kulttuurista. Primer Magazine tarjoaa rasvaisille käsille luettavaa rennolla otteella. Tilaa heti primermagazine.fi. Sitten tulisi kierteet putsattu, korjattu ja mä rupean heittelemään lattiamattoa sitten seuraavaksi paikalle ja sitten penkkiä. Mutta nyt matto sisään ja penkki perään. Ääniiristyshommat olisi nyt tehty ja koeajolla seuraavaksi katsotaan, onko mitään korvin kuultavaa vaikutusta.
Olihan se selkeästi hiljaisempi. Vähän hankala silleen määrittää. Sanotaan, että sieltä semmoinen yleiskumina, humina tavallaan oli niinku pois tiessään. Mutta sitten tietenkin kaikki muut äänet korostuu. Eli tuossa noin tuulellisen tiiviste on huono, se suhisee. Ja sitten noin tupakkaikkunat tiivisteet on aivan korppua. Mä niitä kerran kattelinkin tuolta Amerikasta ja olisi maksanut varmaan jotain lähemmäs 500 € ennen kuin ne tommoset pienet tiivisteen palaset olisi täällä. Ja niitäkin joutui sitten tietenkin muokkaamaan ja choppaamaan, niin jotenkin ne jäi sitten ostamatta. Mutta täytyy katsoa, jos niitä saisi jollain metritavaralla vähän parannettua. Tai no sanotaan, että sitä ei pysty edes oikeastaan ainakaan kuskin puolta aukaisemaan, kun se törmää peiliin, niin sen tuossa vaikka sama, jos se jollain sikamassalla liimaisi niin sanotusti kiinni asentoon pysyvästi. Mutta joo, joka tapauksessa ei ollut turha homma, eikä kovinkaan kallis homma tämmöinen äänieristäminen. Ja niin kuin ehkä tästä kuvasta näkyy, niin katossa on jotain materiaalia kanssa ja edellisten omistajien toimesta. Ja en nyt kirkkaan oranssia tavaraa laittanut sinne, täytyy katsoa, jos siihen saisi jotain tummempaa materiaalia vielä, mutta tää nyt ei hirveästi silleen kumiset tää katto. Ja tietenkään niin kuin näissä kustomeissa, niin eihän näissä missään kattoverhoa luo, täytyy katsoa, jos sinne saisi sitten liimattua jonkun tommosen huovan tai jonkun vastaavan. No joo, olihan tätä tarinaa tässä taas. Kiva, kun katsoit videon tänne loppuun saakka. Arvostan erittäin paljon sitä, jos juuri sinä siellä tilaisit Suomen vanhemman ja ainoa Hot Rod ja Custom-lehden Primer Magazine. Ja jos et ole kuullut Primer Magazinesta ikinä, älä säikähdä. Lehti on ilmestynyt vasta 22 vuotta yhtäjaksoisesti. Sitä ei myydä marketeissa, eikä paljon missään ärkioskeilla, vaan sitä saa ainoastaan tilaamalla primermagazine.fi tai sitten törmäät minuun jossain jenkki-auto Hot Rod-tapahtumassa, niin saa sieltä Primer-kioskista sitä hankittua. No joo, siinä läpinä tähän videoon. Nähdään seuraavalla videolla. Morjes!